Eräjärven eräkerho. Tässä kaverin takana kirskuu eräjormapäällikkö Seppo. Ja minun nimi on Jukka Palmu. Tervetuloa meidän eräjormien eräseikkailuun nimeltä Puljala poikki. Tänään me lähdetään Kaniolle. Ei kun miten mä sanon? Kanionille. Eli eteenpäin eräjormat. Hei! Ja nyt taas hypätään eräjormakuoppaan. Hän on vähän sekaisin. Mentiin kielletyillä alueilla, minne ei saisi mennä Jukka Palmu joutuisi vankilaan. Vähän vaan pois, kun vähän vaan pois. Mä missään tätä videon poikki. Tänne se me mentiin nyt taas tänne Monteverestiin siitä. Minä valloitan tämän Monteverestin Jukka Palmulle ja Sepolle. Jukka Palmu pitää tehdä nyt nuotio meillä. Toi on hullu näköjään tänään. Eikö sä tee sitä nuotioa? Siinä se on. Sytytätkö se palaamaan? Joo, oota. Se on väräs kohti. Älä nyt kun tässä on tää mun sytytyskaari. Sun varmaan pitäisi laittaa se tuohon nuotion keskellä. Ja sit kohta se syttyy oikeesti palaamaan. Ja jos noi auto räjähtää, mitä sulla sit Jukka Palmu käy? Se näki jo. Me mentiin sinne kielletillä väliin. Musta Niin. tulee hullu vankilas. Niin. Nyt lasketellaan Monteverestia alas. No niin. Anna mullakin! Anna mulle karkki! Jukka Palmu, ylei ja minun Tää on nyt. Tää on meidän ensimmäinen video, joka tulee YouTubeen. Toivottavasti tykkäät videota. Ui!